niin, arvoisat katsojat, moikka vaan taas. Tässä ollaan unboxaamassa taas vähän laatikoita. Mulla on tässä vähän ääni ehkä vähän matalalla. Mä oon vähän ollut tässä sairaslomalla ja tällä. Ja nyt mä ajattelin sitten, että pakko jotain tehdä, että eihän tästä mitään tule. Tämmöisestä löhöilystä sitten. Mulla on tässä kuppi teetä ja pistin siihen vähän rommia sekaan, että pysyy kieli sukkelana ja mieli virkeänä. Vittu kuumaa saatana, joo. Mutta ette tullut katselemaan sitä, kun mä juon teetä tässä, vaan tulitte katsoa, kun mä unboxaan noita, tota kasaa tossa. Mutta tiedättekö mitä? Mä en aio sitä tänään tehdä, koska mulla on täällä tullut uusi laatikko. Eli tämmönen tullut postissa, että siis tää on niinku parasta ennen kuin me mennään eteenpäin yhtään, niin on parasta käydä tämä nyt sitten ensin läpi, että ettei sitten tule kauheasti rasteja. Noni, Devil Dog. Murr. No niin, tämähän näyttää varsin kuule ilkeältä tämä haukku tässä. Tiedätkö, yhdellä mun kaverilla sattui olemaan, olikohan se Andresilla, kun oli tämä Devil Dog, oli Hollannin kasetti. Ja se mieluummin osti Devil Dogin kuin ton taas ton, sanos nyt, Van Damme Cyborgin tanskaversio, ja siitä sitten häntä sitten pilkattiin sen jälkeen, koska tämähän oli huono elokuva verrattuna Van Damme Cyborgiin, mitä siihen aikaan ei oltu nähty leikkaamatta, että se oli semmoinen oikeastaan sen elokuvan tarina, mutta siis Richard Crenna sinne näyttää olevan, ja en yhtään epäile, etteikö toi olisi nyt tällä hetkellä, tänä päivänä, varsin laadukasta VHS-viihdettä. No niin, joo. Tämä on sitä sitten, sitä just itseään, eli Star Video julkaisema Kesäyn huumaa. Joo, kyllä, kesäseksiä ja paljon muuta lystiä, todellinen komediapommi, mukana mahtimusaa, supertyttöjä, rentoja, huumoria, loistavaa diskomusiikki. Oi, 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 ei yhtään paha lupaus, kyllä. Ui, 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 Kesäyn huumaa, siinä mennään kyllä. En kyllä siis elokuvasta en osaa kyllä sanoa mitään muuta kuin mitä takakannessa mulle selitetään, eli Harmaaseen arkeen, Kesäyön seksikomedia, kansainvälinen suurmenestys todella rautaisen musiikin säestyksellä, mukana muun muassa La Bionda, Amanda Lear sekä DD Sound. Oi, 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 ei sitä kyllä niinku parempaa voi edes keksiä tuommoista. Ja sittenhän meillä on vanha kunnon parta, Lucio Fulci, Manhattan Baby. Ei kyllä niinku miehen mikään loistavin filmi, mutta kyllähän nyt kaikki fulsit pitää kasettina olla, vaikkakin tämä on pari minisaa leikattu tämä VTC-julkaisu. Mä en ole ihan varma, onko mä ikinä edes nähnyt leikkaamattomasti sitä. Kyllä todennäköisesti olen, mutta en muista kyllä tästä juuri yhtään mitään, paitsi se oli tuommoinen ennustusripoffi sitten enemmänkin. Siinä ei ollut mitään zombia eikä mitään semmoista hommaa, mutta fulsimaisen pitkäveteinen ja paljon lähikuvia, sekavasti kuvattu täyskuvassa, jene, kyllä te tiedätte, fulsi miehet tietää. Ja sitten, oi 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 oi, naiset kaltereitten takana, juu juu, eli tää on tätä tämmöstä Indonesia-meininkiä, että Gudi Sintara, Dikky Tsulkaren, Siska Videovaty, Leila Sagita, Ustine Rais, Ramki Ivar, noni, joo. Tämähän on, mä oon nähnyt, että mulla löytyy tää tanskalainen kasetti tuolta jostain. Siis joo, Fluktaktion Hellhole, siinä se on. En nyt jaksa sitä kaivaa tuota pakan keskeltä, mutta niinku luottakaa muuhun. Siellä löytyy Fluktaktion in Hellhole, mutta joo, siis kyllä mä sen katsoin ja ei nyt mikään indonesialaisen parhaita tuotantoa, mutta ei suinkaan mikään heikkokaan. Mutta niinku pakko, se oli Alfa Panorama julkaisuna toikin paskala ja sitten hommata. En tiedä miksi. Sitten mennään eteenpäin. Virgin Terror, yön terrori. Joo, elikäs joo. Mikäs tää julkaisija olikaan? Tää ei oo montaa. Savi AS. Tää ei oo montaa kasettia julkaissu, mutta ne on kohtalaisen harvinaisia nää tämmöset Virgin Terrorit. Sun muut, kyllä. Joo, hieno kansi kyllä. If you know what I mean. Tyttöjen silmissä asui pelko ja häpeä. 16-vuotias koulutyttö murhattiin erittäin raasti. Jaari, jaari, ja okei.
Vavahduttava kuvaus tyttökoulua kahlitsevasta pelosta. No niin, sehän kuulostaakin oikein hyvältä. Ja seksiä taas, perkele, seksiä, pukkiparatiisissa. Tää kaiket on jonkin sortin klassikko näissä saksalaisissa nahkahousufarssien alalla, mutta niinku, tää ei ole kyllä mulle mikään kauhean tunnettu genre, mä en osaa sitä. Mä en ole niitä varmaan kauhean monta edes nähnyt kyllä, mutta pakko kai se uskoo, että yli vuosi Helsingin ensi-illassa. No niin, miten se on muuten ollut vuoden ensi-illassa? Onko se joka perjantai tuotu aina uudestaan ensi? En tiedä, mutta se varmaan tarkoittaa, että teatterikierroksella. Näin makeasti ei ole koskaan naurettu seksille. Pienen saaren asukkaat käyvät hurjan hyökkäyksen munien voimalla. Ui, ui, jaa. Legendaarinen seksifarssi. Pokken. Luokka. Seksi elokuva. KA-18V. No niin, joo. Saattaa noin, nämä Sex Channelin julkaisut ei ole kans mitään älyttömän yleisiä kyllä, että niinku varmaankin se viidakon läskimäpää ja sitten tota noin, niin piti sanoa viidakon läskimää, mutta sanoin onneksi oikein. Ja sitten jossain tuossa oli toi Dr. Jekyllin naiset, ne taitaa olla kuuluisammat tuosta Sex Channelin julkaisusta, mutta niinku se, joka tietää, niin kertokoon lisää Sex Channelista. Sitten Fu Manchu, kauhun mestari. Nyt siis joo, nyt oli Fu Manchu ykkönen tuossa keskellä, joo, ja sitten, mutta tämä on vissiinkin sama elokuva kuin toi Fu Manchu 1, mutta niin kun, siis minä pidän kolmoskanavasta, koska näillä on hieno tämmöinen yhtenäinen luukki. Ja niin kuin, tämä niin kuin kämänen logo ja tällä, The Face of Fu Manchu, Christopher Lee. Ja nyt on kaikki Fu Manchu-elokuvat kolmoskanavan julkaisuna. Nyt ne menee hyllyn vierekkäin. Joku ehkä saattaisi luulla, että mä oon jonkin sortin Fu Manchu-elokuva-fani, mutta niin kuin ei. Mä en ole nähnyt ikinä yhtäkään niistä vielä. Mutta niin kuin, kai ne nyt sitten pitää katsoa. Mutta niin kuin siis, nämä takakansitekstit näissä on kyllä aivan loistavat. Fu Manchu on häikäilemätön ja julma ihmishirviö. Hänellä on oma kammottava päämääränsä, johon pyrkii kaikin mahdollisen keinon. Länsimaisen sivistyksen tuho. Ei enempää eikä vähempää. Christopher Lee. Go for it, motherfucker. Sitten. Joo, Phoenix the Rider. Nämä on näitä, mikäs tää on, Frequency ja Gete-julkaisuja, näitä aasialaisjulkaisuja. Mä oon tämänkin joskus nähnyt, ja mä haluaisin toivoa, että tää niinku olisi hyvä elokuva, mutta siis nämä kannet on aika vauhdikkaat, mutta niinku, siis tosi paska. Niinku ihan oikeesti, niinku siis, voi vittu. Että en nyt tarkalleen ottaen muista, mikä sinä mätti, mutta niin kuin todennäköisesti kaikki aspektit. Mutta okei, siis se, tämä pahenee vielä, odottakaa vähän. Mutta siis ei vielä tässä, mutta niin kuin, hei joo. Toi, oi oi, Dynamiitti Dixie, ja siinähän on heti toi, tätä sanos nyt tämä näyttelijä, kukas tämä on Wild Punchissa, toi äijä, toi, mitä, Warren Oates, niin, ajaa, ja Christopher Joskin on tässä. No hei, tämä on pakko olla kyllä tosi kovaa kamaa. Ja siis tämä, mä otin oikeastaan tämän julkaisijan takia tämä, että tämä mikäs tämä niin on? R-video ja VI, joo, mutta niin kuin niillä ei ole kovin monta, niillä on varmaan 4 tai 5 erilaista julkaisua, ja Dynamiitti Dixie niistä on yksi, ja sitten on pari pläkkäriä, joista ne löytyy kyllä tuolta hyllystä, mutta en nyt jaksa hakea niitä, mennään vaan eteenpäin, ääni saattaa pettää koska tahansa. Mutta hei, oi, oi, ui, ui, ei, kato nyt siis oikeesti, siis pelkästään tää kansi, niinku, siis tää on niinku ihan varmasti, kaikki pennut on heti lumoutuneena, jos ne on nähnyt videovuokraamassa tän kannen, niinku, ai saatana, tää oli vissiin tää, ei kun hei, tää ei ole se peliautomaattifilmi, vaan hetkinen, onks mä edes nähnyt tämmöstä, mutta anyway, siinä on joku tämmönen pikkuskidi ja sitten UFO tulee hakemaan sen johonkin ja David herää ja lähtee kotiin, mutta siellä on sun vieraita ihmisiä. Mitä vittua? Siis onko tää toi satana, tää kuulostaa ihan Body Snatcherista. Tai sieltä Invaders from Marsilta, mutta niinku hei, hei, tämähän on hienoa. Tätä mä en ole varmaan ikinä nähnyt. Flight of the Navigator. Tämä menee kyllä varmasti katsottua, koska minä pidän 80-luvun näistä tämmöisistä, sanotaan näin Stranger Things-jutuista, ja toi vaikuttaa just semmoittelta. Joo, joo, kukas se siellä kurkkii? No, olisikohan se tää David Coburn, ei kun James Coburn, mitenköhän mä tämmöstäkin sekoilemaan, selvästi vähän univajetta on kyllä, niin kuin onkin.
James Coburn, tappajan testamentti. Joo, tästähän en minä tiedä mitään, mutta niin kuin nämä on kylläkään Euroopan vision. Meidät nähdään ja kuullaan. We syns or hers. Eli toisin sanoen, että joissain näistä kylissä lukee takkaile. Ja on ihan saletti, että niin kuin, siis me ollaan kräkätty tämä kryptinen salaisuus, että elitistissä on se takkaile, mikä käsittelee VHS. Niin tietysti se on tullut tästä. Meidät nähdään ja kuullaan. We syns or hers. Mikä se oli se, Hal Ökatpo oli takkaile, niin se oli kirjoitusvirhe, niin totta kai se on takkaile, että siinä saitte, että kyllä joku on tajunnut. Ei se voi mitään muuta tarkoittaa. Mennään eteenpäin. Ui, yeah. Vittu mikä kansi, saatana. Tää on ihan niinku Heavy-yhtyeen kansi. No niin, tässä on kaikki, tässä on kaikki ydintuhon jälkeisiä. Muskeleita ja pyssyjä, julma maailma, World Gone Wild ja Manson International Release. Ne kyllä osaa tehdä hyviä filmejä, joo. Joo, tää on tämmönen dystopiafilmi ja hei, tossahan on laatonäyttelijä, tää Bruce Dern on tässä. Että niinku, hei vittu, kyllä mä oon joskus nähnyt ton. Ja, nyt mä jäin miettimään, että mitä mä tykkäsin, että en mä tiedä. No, katsotaan sitten, kun katsotaan toikin läpi tästä. Ja sitten hei, vähän puhuin Sex Channelista. Tässä on lisää Sex Channel ja poikuuskuva. No juu, tämähän näyttää varsin lystikkäältä. Eli siis tämä on tämmöinen American Pie-tyyppinen, varmaan tämmöinen teiniseksihittely. Eli siis varmaan hyvinkin erilaista kamaa kuin esimerkiksi Dr. Jekyllin naiset Sex Channelin julkaisu. Taikka Viidakon läskipää. Taikka toi Pukki paratiisissa, mutta joo, nämä ilmeisesti julkaisi tämmöistä niinku seksi-teinikomediaakin sitten, joo. Joo, poikuuskoe, saa nähdä, läpäisenkö minä tämän testin, koska ja milloin, se jäänee nähtäväksi. Oi, Eldorado-video, murha musiikkikaupungissa, saamari. Sonny Bono näyttelee tässä elokuvassa, mistä takakansi nyt ei ihan kauheasti, niin kuin, kauheasti houkuttele. Ja niin kuin, tyylikkäät, likaiset, nuhryiset molokannet koristavat tätäkin hienoa julkaisua. Eli Eldorado Video. Nämä on siis, niin kuin, kaikki on kyllä järjestäen harvinaista kamaa. Nämä tämmöiset sinikylkiset, missä on nämä tähdet, että niin kuin näitä kun tulee, niin ne on kyllä, siis ei välttämättä haluttuja, kuten ne varmaan tämäkään on, mutta niin kuin kuitenkin, että niin kuin hyvin kiven alla olevia kasetteja. Mutta niin kuin, en leffasta en osaa sanoa mitään, mutta sen mä osaan sanoa, että se näyttää hyvältä. Pedon on kuoltava ja taistelu elämästä vieressä hyllyssä. That's for damn sure. Sitten... Saatanan veljeskunta. Aikanaan mulla tämä olikin ja mulla saattaa ne kannet olla jostain. Siis se nauha oli niin armottoman paskana, että se ei toimi. Mutta niin kuin toivottavasti parempi flaksi käy tämän kanssa. Itse elokuvasta en siis niin kuin tiedä mitään, koska siis en pystynyt katsomaan sitä. Mutta niin kuin ilmiselvästi tässä on jotain kyse jotain saatanan palvojista sitten. Sitten ja valmistusvuosi on 1970, eli siis aika vanha filmi. Joo, eli kun se on julkaissut tässä RCA Camera Cover-sarjassa, niin ehkä siitä voisi päätellä, että kyseessä on ehkä niin kuin jonkin sortin klassikko, mutta niin kuin tästä en todellakaan tiedä mitään. Ja tosiaan täällä videon kommenteissa saa noista kertoa sitten, jos on jotain inside-tietoa, niin minä mielenkiinnolla kuuntelen ja kommentoin näitä. Ja sitten Antonio Margheriti, kauhujen kappeli. Joo, tää ei oo kyllä, siis se on paljon siistimpi Star-videon julkaisu, mutta niin kuin, tässä on oma viehätyksensä kanssa näissä Magnum-videon näissä, tiedätkö, niin kuin kirjakaupoista, ulkomaisten taskupokkareiden kannet revitty ja tehty niistä Suomessa videokansi, ja näin Markus Selin jossain muistelmassa kertoo, niin on niissä oma viehätyksensä, mutta niin kuin, kyllä, olen tämän nähnyt ja varmaankin oli hyvin unohdettava filmi, koska en siitä muista yhtään mitään, mutta niin kuin Margheriti on pakko olla kaikki. Antoni, siis ja nyt mä puhun, jos ei joku tajua, niin mä puhun elokuvan ohjaajasta Antoni Margheritistä. Ja Seven Deaths in Cat's Eyes, mutta joo, whatever, mennään eteenpäin, koska tässä meillä on ihan aito videonasty.
Don't go near the park, eli pimeyden puisto suomalaisittain. Hieno kansi, eli tässä on tämmönen psykopaatin näköinen äijä, joka mutustelee jotain veristä, mitähän se mahtaa olla. Mutta tässähän on tämänkin nähnyt useampaankin kertaa, ja nyt poikkeuksellisesti mä muistan, mitä tässä tapahtuu. Eli tässä on tämmöisiä kuolemattomia tyyppejä, mitkä syö ihmisten lihaa pysyäkseen niin kuin elossa sitten. Ja siis niin kuin videonästylähän tarkoitan sitä sitten, että se on englannissa kielletty oikein niin kuin vankila rangaistuksen uhalla. Mutta niin kuin, hei, don't get me wrong, ei tää niin hyvä filmi ole. Siis varsin köykäiset murhakohtaukset tässä on. Eli kyllä siellä joku niin kuin Englannin BBFC:llä on ollut kyllä vähän, niin kuin, vähän ylisuojelevainen, kun on sen sinne nästylistalle tunkenut. Niin ja siis tietysti tässähän ei mitään semmoista tuhmuuksia nähdä, vaan että tässä oli muistaakseni niin kuin hienosti käytetty hidastuksia sun muita sensuurikikkoja sitten, niin kuin, että suomalaiset eivät semmoitteen niin kuin semmoiselle saastakohtauksille altistuneet. Hyvä. Ja se siitä eteenpäin. Oi, mikä? Tappoleikki, eli Game of Survival. Ja tämähän on siis toi pahamaineisen Roberta Findlayn ohjaama hyvin nuhjuinen sleaze-elokuva. Löytyy hyllystä jo toi Hollanti-versio, mikä on leikkaamaton, ja mä suuresti sen nähneenä epäilen, että tämä suomalainen videonauha ei ole leikkaamaton. Sen verran nihilistinen ja graafinen ja brutaali pätkä se on. Elikkä tässä tämmönen katujengi, ne saartaa samutteen vuokrataloon ja sitten asukit joutuvat sitten taistelemaan näitä hyökkäävää jengiä vastaan. Ja siinä on kaiken näköistä näästiä tapahtuu, mitähän se nyt kaikkea olikaan, mutta niin kuin, kyllä siinä oli hyvin aika raakaakin gore, että jos elokuva ei ole tuttu ja sen tyylisestä nuhjuisesta goreudusta tykkää, niin suosittelen, mutta niin kuin, mä palaan vielä tämän leikkaustatukseen, koska niin kuin, tää ei ole, niin kuin, en osaa sanoa siitä mitään, mutta niin kuin, siis, ei missään nimessä voi olla leikkaamatta. No, mutta sen mä sanoin jo, joten mä mennään eteenpäin. Ja nyt tulee Joysticks, videohullut. Samperi viekö? Se on tuolla mulla löytyy kyllä niinku beta-nauhana jostain tuolta tai tuolta jostain tuolta hyllyistä, mutta niinku tämä on VHS. Ja tää on itse asiassa komedia, mitä mä oon odottanut paljon näkeväni siis. Eli siis tää on tämmönen arcade-aiheinen seksikomedia. Ja siis minä kun tykkään 80-luvun arcade-peleistä, niin mä en voi olla tykkäämättä myös tästäkin leffasta, koska tässä on tissejä, missä, ja tissien välissä on nakki. No niin, totta kai. Videopelejä, tissejä ja tällä, ja joku varmasti joku bullshit juoni, että kaksi arcade mittelöi jostain parhaasta tuloksesta tai jotain, mutta sen jää ne nähtä, mutta ihan oikeasti mä haluan ton nähdä ja haluan tykätä sitä. Ja sitten Uulala! Soturit. Elokuva, joka ei välttämättä esittelyjä kaipaa, eli siis Walter Hillin The Warriors. Warriors, come out and play. Elikkäs katujengi New Yorkissa joutuu lavastetuksi jengipomon tappamisesta, jolloin kytät ja kaikki New Yorkin nuorisojengi etsii keskellä Manhattania ja yrittää päästä kotikonnuilleen, missä se nyt olikaan, Coney Islandissa, joo. Klassinen aktion elokuva, joskin mä en ole ikinä, joskin mun mielestä maine on ehkä kovempi kuin tämä Warriors oikeastaan on, koska niinku, mä oon aina sitä mieltä ollut, että niinku, kyllä siis niinku, olisi voinut tästä aiheesta saada ehkä paremmankin filmin. Mutta Walter Hill varsinkin olisi varmaan voinut ainakin tehdä verisemmän, koska hänellä on taipumusta niin kuin mässäillä hidastettuilla väkivaltakohtauksilla, kuten Sam Peckinpah, mutta niin kuin siis, tässä mun mielestä tämä on oikeastaan maineensa huomioon ottana melko kesy, ehkäpä, jos näin voisi sanoa. Enkä oikeastaan ymmärrä sitten niin kuin valtion elokuvatarkastamon päätöstä aikanaan, että tämä oli siis kokonaan kielletty. Ja sitten tämä videolla tuli, ja tämä on muutamasta kohtaa, ihan muutaman sekunnin leikattu.
mitä sanottuja leikkauksia, mutta niin kuin tämä on jännänä yksityiskohtana tässä elokuvan takakansikin sanoo, sivuaa tätä sensuuriaihetta, että elokuva on vaarana yhteiskunnalle, sanovat jotkut. Nerokas mestari, teos väittävät toiset, arvioi itse. Niin Suomen elokuvatarkastama kielsi aikoinaan filmin esittämisen elokuvateatterissa, mutta hei, don't worry, toi kielto, kun tämän videon ilmestyessä oli ihan varmasti vielä voimassa kyllä, että kyllähän toi vedettiin pois tuota videomarkkinoilta sitten, kun videolaki saapui. Onhan se sittemmin Suomessa julkaista DVD:nä, mutta niin kuin me emme DVD tässä ohjelmassa käsittele. Mutta jos toi on näkemättä, niin suosittelen kovasti. Siis huolimatta siitä, että vaikka sanoin, että ei mainsa veronen, mutta niin kuin oikein hyvä filmi siitä huolimatta. Ja sitten. Oi, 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 oi. Elikkä. Thunder on palannut. Thunder Intiaani. Ja ne, jotka ei tiedä, mikä on Thunder, niin sanottakoon, että tämä on Mark Gregorin esittämä hahmo, Thunder Intiaani, joka First Bloodin tavoin pakenee lainvalvojia ja aiheuttaa paljon tuhoa siinä sivussa. No sen takia, miksi mä olin näin oi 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 fiiliksissäni tässä, koska tässä on semmoinen titteli, mitä mä oon niin kuin oikeastaan koko sen ajan, mitä mä olen VHS:ia kerännyt, niin pyrkinyt havittelemaan Thunder 2, koska minulta löytyy hyllyssä Transworldin julkaisema Thunder 1 ja Egmontin julkaisema Thunder 3, niin kyllähän se vähän kismittää sitten, että jos tästä Kalkkuna-trilogisesta ei ole sitä keskimmäistä ikinä nähnyt. Ja siis tämä oli niin kuin yllättävän hankala saada mistään, vaikka siis tämä ei missään nimessä ole kaikenjärjen mukaan mikä älyttömän haluttu eikä harvinainen kasetti, mutta se ei vaan ei vittu tämän jätkän eteen ikinä aikaisemmin tullut. Paitsi nyt kun saapui tämä pakkaus, niin siellähän se nyt oli. Ja tiedättekö mitä? Mä katoin tämän jo eilen, mä otin varaslähdön ja mä katoin tämän eilen. Ensin mä katoin ykkösen, sitten mä katoin tämän ja tänään pitäisi vielä kolmonen kattoja. Kyllä! Se oli kaiken tämän odotuksen arvoinen. Not. Ei vaan. Siinä se on jo. Kyllä. Yes. Thunder 2. No niin, sitten ollaan perseet pystyssä. Elokuvassa tämä on aasia. Kohtauksia, joita et ole ikinä ennen ole filmattu, eikä taatusti tulla tämän jälkeen filmaamaan. No, mä olisin kyllä voinut veikata, että tämä on Salosta, mutta niin, okei, tämä on aasia. Joo, eli Star Videon tätä tämmöistä Mondo-sarjaa, missä on julkaistu toi, oliko se Tämä on maailma ja mikä toinen mondoilu oli. Jossain se tuolla on, mutta niin kuin nyt täytyy sanoa, että en muista, mutta niin kuin näähän on näitä joku tämmöisistä leffoista kiksiä saa. Ja mikäs näissä, onhan näitä nyt välillä mukava katsella tämmöistä niin kuin höpö dokumentaaria, missä pyritään vain niin kuin shokeeraamaan ihmisiä sitten kaikella sillä mässäillä, kaikella typerällä, absurdilla paskalla. Joo, mutta niin kuin, en siis ole tämmöistä vielä nähnyt, mutta niin kuin siellä se laitetaan arkistoon odottamaan katselua, koska se on cool shit. Sitten, Valkoinen koira. Joo, tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen leffa, siis niin mä en oikein osaa sanoa, että mihin, jos niin olisi pakko valita tälle joku genre, niin mä en oikein osaa sanoa, mitä se voisi olla. Tämä ei varsinaisesti ole niin kuin draama tai kauhu tai lasten elokuva ei todellakaan, vaan siis tämä on niin kuin vaan hyvin omalaatuinen elokuva. Ja siis, nyt mä kerron lisää tästä. Siis, eli tässä tämä elokuvan muikkeli löytää tämmöisen, ajaa koiran yli ja se löytää, tai siis ottaa sen hoitoonsa. Ja sitten käy ilmi, että tämä koira on niin kuin opetettu tappaa mustia ihmisiä. No, se muija ei halua, että sitä lopetetaan, vaan että se viedään tämmöiselle kouluttajalle, mikä alkaa sitten niin kuin kouluttaa sitä eroon tästä nasty habitista. En paljasta enää sen enempää, mutta niin kuin hyvin mielenkiintoinen elokuva ja klassikko-ohjaaja Samuel Fullerin ohjaama. Itse katselin tästä tuossa keväällä, taisin katsella Blu-ray-elokuva, ja se oli eka kerta, kun mä näin sen, ja sitten mä ajattelin, että oli aika vaikuttava, ajatuksia herättävä elokuva, että niin kun toi kannattaa ehdottomasti katsoa, jos ei ole ikinä nähnyt sitä. Että
ei niin kuin todellakaan mikään yleisesti kauhean tunnettu filmi, että niin kuin, jos joku nyt sai tästä innon katsoa sen, niin hyvä, olen tehnyt työni tämän päivän osalta. No, sitten, tämä nyt varmaan ei ole kenellekään mikään outo tapaus, eli Steven Spielberg esittää Poltergeist, Tobe Hooper -elokuva, ja joo, siis kyllä, aika jännä filmi, siis kyllä, tämä on ollut kovaa kamaa silloin, kun pienenä, mä muistan, kun mä kattelin, ja se tuli telkkarista, ja tota noin, niin mä olin ottanut se nauhalle, ja mitähän vuosi olisi ollut, varmaan 90 tai 90, ei varmaan edes niinkään paljon, varmaan 88 tai jotain, niin sit mä tulin kotioon, ja mä ajattelin, vittu, mä katson tämän koulun jälkeen, ja sitten, vittu, että mua vitutti niin vitusti, saatana, se nauhoitus oli stopannut itsestään, siinä kohtaa, kun alkaa uimahallin pohjalta, uima-altaan sieltä pohjalta alkaa niitä inkkareiden luurankoja tulee esiin, ja sitten, että ei vittu, mä en ikinä näe tätä elokuvaa, miten se loppuu, niin kuin mä en voi sitä ikinä tietää, koska niin kuin, hei, se oli sitä aikaa, että tough luck, kid, jos ei sun nauhoitus toiminut, niin mitenkäs sä nyt yhtäkkiä katsot, niin kuin meinaatko sä odottaa uusintaa, koska sä odottaa aika vitun kauan, tai mennä niin kuin lähivuokraamoon, niin hei, good luck with that, koska sitä ei ole missään lähivuokraamossa. Ja jos sä menet kaupungista sen hakemaan, niin sit sä tarvit äiteen paikalle, koska niin kuin toi oli lapselta kielletty filmi, niin ei ollut kuulkaa helppoa, että nämä nykynuoret, jotka tässä niin kuin internetin äärellä näitäkin videoita selailee, niin let me tell you, ajat on hieman erilaiset kuin silloin, kun minä olin nuori jantte. Mutta sitten hei, joo, palatakseni tähän Frequency ja Gete karatekuva-osastoon, niin joo, tämähän oli taas tätä, nämä on varmaan, joo, juu, siis tämänkin olen nähnyt, ja siis tosi perseestä, ei mahda mitään, että niinku, kyllä saa olla niinku, hetkinen, onko toi Brusele, en mä osaa sanoa, näyttää vähän samanlaista noin aasialaiset, kyllä, mutta niinku, aika, täytyy sanota, aika tylsää saa olla, että niinku, mä joskus katselen sen, mutta niinku, kyllähän ne kaikki frekvenssien eten karateosasta, niin pitää olla tota noin hyllyssä vierekkäin, vai mitä sanot? Ja sitten, okei, oi vittu, tää on kestänyt jo tosi pitkään tää video. No niin, mutta mennään eteenpäin, eli Oliver Reed, Blue Blood, en mä tiedä, mutta Oliver Reed, sehän on kova jätkä, näyttelee, ja mä en oikein tiedä tästä yhtään mitään, paitsi että se on Video Expressin julkaisu, ja niillähän on tosi hyviä filmejä, kuten ensimmäinen elokuva toi Pirun koira julkaista. Mutta niin kuin, joo, tää vaikuttaa mielenkiintoiselta britti kauhuhommalta, kyllä, että niin kuin varmasti mieleen ei tule tuottamaan tuskaa katsella sitäkään. Yes. Sitten mulla on Orson Wellesin leffa, ei mikään Citizen Kane, vaan The Witching, Noituus, Bert L. Gordonin ohjaama joku filmi. Ja vitsi, sen mä muistan, siis äite oli, joskus kävi kirppiksellä ja sitten, jäänyt sulla näitä filmejä, niin mä olin tämmöisen ostin sulle. No, mä kattelin sitä, ei. Tämä oli siihen aikaan kyllä niin kuin tuntui tosi pitkäveteiseltä, mutta niin kuin, EVTC:n tuosta harmaakantisarjasta, niin tätä nykyään niin ei ole kyllä mikään, ei ole mikään ihan yleisin titteli, että niin kuin harvoin totakin tulee vastaan, joten nyt on vihdoinkin korkea aika verestää näitä lapsuuden muistoja, katsella Orson Wellesin The Witching, ja oliko se niin paska kuin mä muistan, mutta niin kuin teidän pitää ymmärtää, että mä olin silloin huomattavasti nuorempi, varmaan 12 tai jotain, 13, en mä muista. Mutta hienoa, jos äiti ei tuo tommosia filmejä kirppikseltä vai mitä. Ne olivat aikoja. Sitten vielä muutama. Koittakaa kestää. Paras on jätetty loppu. The Black Torment. Jaaha. Mikäs tää on, joku tämmönen brittiläiskauhu? Ky. Vai mikä tää on tämmönen? No. Nää on aina nää Harley-videon takakansi. Näissä mitään kuvaa ja hirveä määrä tekstiä. Ja jaadi, joku on tullut huutanut murha ja, no joo, mutta niin kuin kansi on ihan quite nice, vai mitä sanotte? Mutta sitten tulee pari semmoista pätkää, että niin kuin, nyt on hyviä keloja, eli ensimmäisen, oi, Torn Emi julkaisu, kutsumattomia vieraita, ja siis niin kuin vittu, että voi vittu, että kuinka no on niin kuin, on hieno kansi. Niin kuin tässä on tämmöinen mömmöntynyt humanoidi ja isolla kutsumattomia vieraita. Niin kuin, jos mä olisin
pienenä nähdä tämmöisen videovuokraamon hyllyä, niin tämä olisi ollut välitön valinta. Niin kuin, siis ei tarvitse mitään muuta niin kuin näyttää. Tämä on siis, vittu, te olette saaneet mun rahat jo tässä vaiheessa. Ja vielä varsinkin tämmöinen takakansikuva. Ja tämmöinen, missä jonkun pää halkee ja tulee ufoja. Ja, siis niin kuin, tässä on pelkkää ufo, tämä on niin kuin puhdasta kultaa, niin kuin, siis mun mielestä. Valitettavasti olen nähnyt tämän DVD:tä ja tämä oli tosi tyylissä. Että en mä tiedä, kai se pitää katsoa uudestaan, mutta niin kuin, muistaakseni tämä oli tosi paha pettymys, koska mä olin nähnyt nämä kannet, niin kuin, jossa oli Fix Colorissa ja toisessa, että oi jumalaude, mun on pakko nähdä tämä leffa, mutta niin kuin, sit se oli jonkun tommosen MGM:n tupla DVD-hommasi ja sitten katsoin siitä, että ei vittu, tämä oli tyylissä. No mutta en kyllä nyt juuri muista siitä mitään, että kenties sille pitää antaa uusi mahdollisuus. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä. Oi. Kirjo H. Santiakon Kostaja Final Mission. Elikkä jopa Suomen elokuvateatterissa pyörinyt elokuva. Eli tämähän on First Blood-kopio, ja siis tämä on niinku todella härski First Blood-kopio, että se noudattelee tätä juonta niinku lähes samalla tavalla, ja siis niinku tämän olen katsonut kyllä, ja siis tämä on tosi huippu, ja siis siinä mielessä, jos Kirjo H. Santiakon filmeistä tykkää, niin ei taatusti kyllä pety Kostaja The Final Missioninkaan kyllä, ja tämä on niinku, on komiaa kamaa kyllä, tai ja aito VHS-nauha. Ja siis niin kuin hyvin, nämä kaksi on kyllä, varsinkin Final Mission, niin on kyllä hyvin harvinaisia. Että niin kuin, siis niin kuin, vittu, ne onkin venalla, jos joku. Huhhuh. Voi vitsi, tästä tuli hirveän pitkä video, mutta niin, toivottavasti joku edes on jaksanut katsoa tänne päin. Mutta hei, tommosia oli nyt tällä kertaa, ja ehkä ensi kerralla me palataan tähän pääurakkaan, koska niin kuin, ja yksi toikin laatikko on tuo kesken vielä kaappailee sitä, että, niin kuin, että kyllä tässä niin kuin, tekemistä riittää ihan kyllä niin kuin sillä kiitettävästi. Mutta kiitoksia, jaksoitte katsoa ja tällä. Palataan ensi viikolla tai joskus asiaan taas. Moro!